Huomenta kaikille. Täällä ollaan Sleep Soundless by the Night resortissa täällä Straatissa. Ja viime yönä oli vähän tykistön ääniä ainakin kuuluu. Ja tuossa aamulla vähän ennen kuin heräsi, että vähän semmonen, ei nyt ollut ihan niin rauhaton, tai siis ihan niin rauhallinen yö nukkua, mutta kyllä sitä nyt tuli nukuttua. Komea paikka tää on, ei siinä mitään. On kuulemma lähetellyt tänne traattiin droneja ne kampuksalaiset taas viime yönä. Se mitä minä kuulin oli todennäköisesti Thaimaan puolen tykistä tulta. Mutta joo. Että semmonen aamu. Eilen tuli käytyä uimassa. Tänään täällä ei tarkene kyllä. Meikäläinen on sen verran vilunen, että täällä on 22 lämmintä oli aamulla ja nyt täällä on 26 lämmintä. Jotenkin tuntuu, kun täällä on niin moni vuosi täällä Thaimaassa ollut, että tällaisella kelillä ei tarkene mennä uimaan. Suomalaiselle varmaan aika naurettavaa puhetta, mutta suomalainenhan mä tietysti itekin olen. Ainakin syntynyt siellä aikana. Tietysti tullut oltua täällä 17 vuotta, niin se maailma muuttuu. Mutta siis voin suositella, että tää on todella kiva paikka. Ja jos nyt olisi Thaimaa ja Kambodžan välistä rajaselkkausta, niin tää voisi olla paljon vielä miellyttävämpää, mutta se tuolla kuitenkin tuolla mielenkolkissa aina puristetaan tää pikkukoiria kävelemässä pitkin pihaa, mutta tää on ihan kiva paikka, ei siinä mitään. Tänään me jatketaan tonne Koh Changille tästä sitten eteenpäin. Ja ollaan sitten siellä ensi perjantaihin saakka. Sitten ajellaan kotiin joulunviettoon. Vaimo vielä nukkuu vällyjen alla. Poika tossa just heräsi. Miten mä tässä kerkesin jo pestä hampaat ja tilattiin toi aamupala 9, että se vielä sellainen puolisen tuntia on aikaa, niin saadaan sitten syödä aamupalaa. Mutta joo, eihän siinä. Täällä on aika kova tuuli. Mulla on vieläkin sormet vähän jäässä, mutta se johtuu kyllä siitä, että vaimo on taas avannut ilmastoinnin niin kylmälle, että tällainen pitkään täällä asunut suomalainen heppu niin jäätyy tonne huoneeseen. Sillä mä tässä läksin kävelemään ja katselemaan vähän tiluksia, tai siis tän hotellin maisemia. Tää on tämmöstä ihan miellyttävää seutua, rauhallista kuin mikä. Et ei täällä ei voi valittaa. Täällä on varmaan, onkohan täällä takaportista pääsee sisään. Voipi olla, ettei pääse. Tässä me tosiaan ollaan. Tuossa oli jotain ulkomaalaisia tässä mökissä ylhäällä. Kuulosti puheesta päätellen, että ne on saksalaisia. Saksalaisia tai itävaltalaisia, en tiedä. Jommin kummin jommin. Mutta joo. Siinä se kyltti näkyy. Sleep Sound by the Sea. Ja tuolla se tosiaan se oikealla häämöttää se merikin jossain, mutta näkyy se tonne vähän näkyykin. Täällä on muuten durian puita, että onneksi tossa ei vielä pahemmin niistä, ne on ihan hirveän hajusia ne durianit, ainakin näin meikäläisen mielestä. Jokuhan niitä tykkää syödä, mutta mä en ole kyllä kuullut siihen porukkaan, joka niitä tykkää syödä. Mutta joo, ei. Tämä oli ihan hyvä paikka olla ja viettää yksi yö. Ei siinä valittamista. Että kyllä täällä kelpasi nukkua ja täytyy ehkä joskus tulla vaikka käymään uudelleen. Ei tää mikään hullumpi paikka ollut. Oli tosiaan rauhallista eilen illalla ja tänne piti ruuat tilata vaan etukäteen. Tää on niin kaukana mistään sellaisista kaupoista ja muista, että nämä, jotka pitää tätä paikkaakin, niin ne joutuu tuolta
markkinoilta vähän kauempaa hakemaan ruokatarvikkeet, niin täällä tehdään ruuista ennakkotilaus illallisesti. Ja käy sitten valmistelee täällä tietysti nämä ruuat ja aika on sovittu, niin sitten on ruokapöydässä. Että ihan on asiallinen palvelu, erittäin miellyttävä nainen tuossa meitä supportoi. Ja ei kyllä niinku paikassa ole mitään valittamista. Että tänne kelpaa kyllä muidenkin sitten joskus myöhemmin vielä tulla. Ja siis ittenkin vielä joskus varmaan tullaan käymään täällä. Että. Mutta semmottista mä tajan pistää nyt ton kameran kohta kiinni ja katellaan. Me lähdetään jatkamaan aamupalan jälkeen matkaa.